Tarkoittaako, että yhden pykälän on löytänyt tuo? Palvelinta ei löytynyt, niin. Nyt tänne pitäisi laittaa salasana, joka lukee jossain. Mode on punainen, tarkoittaa varmaan, että kaikki on päin B:tä. Mistäs me löydetään se salasana? Täällä. Aha. Siellä on yksinkertainen salasana, kun siellä on admin. Kohtalaisen notkuva poveriliitin tässä värkissä. Äsken tuossa kun luulin, että tuossa tuo antenniliittimä liitäntä tuohon tekee jotain hämminkiä, niin eihän se siitä ollut kiinni, vaan se oli kiinni tuosta poveriliittimän pienestä heilutuksesta, että en tiedä, joutuuko sitä heti korjaamaan kohta. Miten tää nyt tulkittee sitä antennia? Kohtahan päästään käsitykseen, että tulkitteeko se sitä mitenkään. Kivenen on pitkä. Se on nyt se viipe. Eli tuossakin, että kuinka tää nyt kiristä tänne, kun on tuollaisessa kolossa tuolla, että täytyisi olla joku käsittämätön avain. Katsotaan nyt mitä tekee, kun tähän laittaa kaksi antennia kiinni, kun tuota paperia yritin tavata, minkä on tuolta netistä tulostanut. Että siellä pitäisi olla niinku kaksi DC-sortet antennia. Ja silloin tää lähtisi pelittämään. En tiedä sitten lähteekö pelittämään vai ei. Hirvittävän adapteriviritykset perästä. Osa kaapeleista on hyviä, mutta täällä on sen tää UHF-liitinkin välissä. Kaikille UHF-liitin intoilijoille kerrottakoon. Ja nyt pitäisi kaivaa tuo toinen vielä tuolta. Lähti salakuun, niin kai se sinne sitten jollakin tavalla saa kieputettu. Mitä? Herranjumala. Toihan paukutti äsken tonne yli 10. Onko tää totta? Toi vaan kyllä vilkuttaa tuolla, mutta kuuluuko sen vilkuttaa tuolla? Ehkä sen kuuluu. Tämähän näytti nyt ihan lupaavalta. Kattos Ville Piru. Jos tämmöiseen lukemaan päästään, niin tästähän tulee hyvä vee. Ei tämmöiseen voi uskoa. Että meikäläisen huussalissa päästäisiin yli 11 mekkoa. Tää ei ole totta. Joo, niin tuota. Katsotaan nyt vielä, onko siellä vielä samat henget. Se vilkuttelee tuossa tollasta. Tuo antennisignaali on yhdessä tapissa. Ja tota noin, niin. Tuo antennimittari ei tiedä yhtään mitään. Täällä tuli 11.41, tuli latausnopeudeksi. 2.9 tossa. Täytyypä mennä nyt sitten vähän toiselle sivulle. Katsotaanpas tuolta, mikäs tuo oli tuo speed-testi. Pinge 39 millisekuntia.
lukemat on kohtalaisen samankaltaisia. Siinä on nyt kokeilut meneillään sitten ja kaksi antennia kytketty ja ihan hyvin tuntuu toimimaan. Ihan hyvin tuolla alhaalla tuo seinällä tuo tikkukin toimii tuossa tuon toisen värkin tuon vanhan asuksen, moratun asuksen reitittimen perässä, mutta huomattavasti hitaammin kuin tämä. Että kyllä tämä nyt näyttää ihan mainiolta. Täytyy sitten se lopullinen sijoituspaikka sille sitten kattoo. Tässä nyt on sitten katsellut näitä erilaisia nopeustestejä ja tietysti nyt tässä on kuormana perässä sitten jo useita koneita ja tällä hetkellä on ainakin menossa tuolla yhteen koneeseen virusohjelman lataus ja muuta ja katsotaan ihan kurillaan tuolla vielä, että miltä toi näyttää toi nopeustesti tuossa yhdellä koneella nyt kun siellä on kuormaa perässä. Haetaan nyt tämä SpeedTest-netin testi ja katsotaan, kyllä näissä aika paljon on tätä vaihtelua tosissaan. Tämä on kyllä ehkä pahimpia aikoja vuorokaudesta omalla tavallaan. Tässä nyt on seurannut tätä liikennemääriä, niin kyllä se tähän aikaan päivästä on ollut huonoimmillaan. Taas vie toi Sonera tosta piruuttaan. Näkyy olevan tuo pingi aika pitkä. Siellä on tosiaan tuo iso lataus tuolla menossa tuolla toisella koneella. En tiedä mitä sen jälkeen käy. Tämäkin jäi tosiaan aika alhaiseksi. Se siitä.